tän pienen melodian. Luona rantakahvilan, sen sulle laulan. Na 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 na. Kesäpäivän päättyvään sua ootan saapuvaksi, ei vielä varjojas näy. Kun kesälämmöllään sai mielen täyteen onnen, mä lemmen nektaarin join. Meri kimmeltää, rakkaudesta laulettu on monta sataa kertaa. Sulle laulu merestä, en löytänyt vertaa. Itse siksi kirjoitin tän pienen melodian. Luona rantakahvilan, sen sulle laulan. Rakkaudesta laulettu on monta sataa kertaa. Sulle laulu merestä, en löytänyt vertaa. Itse siksi kirjoitin tän pienen melodian. Luona rantakahvilan, sen sulle laulan. Na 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 na. Taputakkeen käsiin. Se oli siis Aikakone, kaikki hyvät katsojat. Niin kuin varmaan hoksasitte, tätä bändiä on pyydetty paljon tänne, että nyt saatte olla paljosta kiitollisia. Ja täällä on nimittäin erikoinen porukka tässä Aikakoneessa. Täällä on mielenkiintoisia taustoja ihmisillä. Sulla muun muassa on juuria tuolla Kostarikassa. Joo, kyllä mä oon syntyperältään kostariikkalainen ja San Josessa syntynyt. Ja sä puhut kuulemma 7 kieltä. Joo, kyllä. Auttaako se sua musiikin tekemisessä? Sä puhut muuta kuin suomea, savua, hiljaa ja kovvoa. No kyllähän se totta kai se auttaa silleen, että voi tuoda jotain tunnejuttuja paremmin. Ja... Aivan, kielinäyte. Sano portugaliksi. Minäkin katsoisin Jyrkiä. Eu também veio a Jyrki. Nonni, siinä ollaan. Seuraava potilas. Veera, sanotaanko sun nimi Vera vai Veera? Se on siitä väliltä, se on noin 1,5 eetä. 1,5 eenen Vera. Miten sä jouduit tähän Aikakoneryhmään? Sä oot ilmeisesti aika metkasti joutunut tähän. Se on aika metkaa, joo. Oikeaan aikaan oikeassa paikassa. Eikä se muuta vaadi. Olin ehdolla laulajaksi Makin yhteen toiseen bändiin ensin ja sitten menin koelauluun sen jälkeen. Ja Maki sanoi, että no ei tähän bändiin nyt ihan, mutta ehkä mulla olisi yksi toinen kuule. Nätisti sanottu, että tänne ei todellakaan tuu, mutta ilmeisesti sä oot toiminut suht koht hyvin tässä bändissä, kyllä. Te olette siis noussut nyt listalla, nimittäin siellä 4, kai te olette kaikki tietoisia siitä. Ja mistähän mahtaa johtua, että olette nousseet listalla siellä 4? No ehkä siitä, että ihmiset tykkää kuitenkin siitä, mitä me tehdään. Että se on varmaan syy. Ja ne on ostanut ihmiset sitä levyä paljon. Sulla on ilmeisesti suurikin osuus siihen, koska sä käsittääkseni teet kaikki Aikakoneen biisit. Joo, toistaiseksi kyllä nämä muutkin osaa säveltää. Että nyt sattuu vaan, että nämä on kaikki mun kappaleita lähtöisiä alkuja. Myöskin Samuli ja Sanin 1000 yötä on sun tekemä kappale. Pitääkö paikkansa? Joo, pitää. Eli sua pitää kiittää niin kuin lähestulkoon kaikesta tämänhetkisestä listamusiikista. Kotimaisesta sellaisesta. No Sani, arvaa kysynkö? No et. En kysy. Radio Mafiassa on jankutettu siitä asiasta tänään jo yli tunti. Minkä takia sä et vastaa siihen? No mähän on vastannut jo, että työt on työt ja suhteet on suhteet, yksityiselämä on yksityiselämästä, that's it. Jos joku joskus haluaa jotain tietää ja halutaan antaa jotain muuta kommenttia, niin ehkä sitä annetaan sitten jos. En kysynyt. Aikakone, Alpoodit. Kiitoksia. Juu, että mennään Michael Jacksoniin.